Mä haluan kysyä silleen, että kun sä tulit Helsinkiin, niin missä vaiheessa niin kuin politiikka tuli sulle niin kuin läheisemmäksi? Tai missä oliko se semmoinen asia, mitä sä mietit jo nuorempana, että hei, mun pitää vaikuttaa asioihin, vai tuliko se perheestä, mistä se tuli? No ehkä mun perheessä ei ole muita poliitikoita, että ehkä sillä tavalla se niin sanottu perinteinen tapa, että perheessä joku on ollut politiikassa mukana ja sitä kautta on saanut vaikutteita, että mulla ei ehkä ollut siihen mun elämässä läsnä, mutta ehkä enemmänkin ehkä kouluaikoina on ollut sellainen nuori, joka on aina halunnut vaikuttaa yhteisiin asioihin ja on ollut aina kiinnostusta niin kuin tämmöistä yhteiskunnallisista asioista. Ja sitten ehkä niin sanottu herätys tähän Maailmaan. poliittinen herätys tapahtui ehkä silloin joskus 2000, olikohan siis 2000, niin silloin niin joskus perussuomalaisten ensimmäisen jytkyn myötä. Et silloin huomattiin, että ilmapiiri on yhtäkkiä Suomessa muuttunut hyvin, hyvin haastavaksi ja muun muassa rasismista on tullut hyvin arkipäivää. Ja silloin oli myös sellainen tilanne, että en halunnut olla itse se, joka vaan valittaa, vaan haluaisin itse tehdä asioille jotain. Ja silloin varmaan ehkä jonkunlainen aktivismi oli niin kuin syntynyt minussa ja lähdin ehkä silloin mukaan semmoista niin kuin pienellä panoksella ehkä alkuun niin kuin poliittiseen niin kuin, liikeeseen ja olin aina yksittäisten eduskuntavaaliehdokkaiden tukiryhmissä tukemassa heidän niin kuin, pyrkimystä eduskuntaan ja sitä kautta sitten myös niin kuin, on pikkuhiljaa aina vahvistunut oma poliittinen ehkä tämmöisen niin kuin halukkuus, että halusin itsekin lähteä. No, ajatus oli sitten sen verran kypsää 2012. Silloin sitten lähdin ensimmäistä kertaa tavoittelemaan Helsingin kaupungin valtuustopaikkaa ja olin silloin sitten kuntavaaleissa ehdolla. Joo. Sitten tietenkään en silloin heti päässyt valtuustoon ja pääsit varavaltuustoon. En edes päässyt varalle. Mä sain silloin muistaakseni alle 100 ääntä. Sain 91 ääntä. Mutta se oli mulle silleen kuitenkin niinku, hyvä tämmönen, niinku, alku mun poliittiselle uralle, koska koin silloin vahvasti uutena helsinkiläisenä, että on 91 ihmistä, jotka ovat antaneet heidän ainoa äänensä ja luottamuksensa. Ja ajattelin, että minä voin ajaa parhaiten heidän asioita. Et se oli mulla niinku, heti sitten vaalien jälkeen liityin puolueen jäseniksi, lähdin aktiivisemmin mukaan puoluepolitiikkaan. Ja sitten 2016 minut valittiin myös puoluevaltuuston varapuheenjohtajaksi, ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi ja samalla Suomessa ensimmäinen tummeihoinen, joka on valittu suomalaisen puolueen puoluejohtoon. Oletko sinä Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja pelkästään Helsingissä vai niin kuin maanlaajuisesti? Mä olin ihan koko Suomessa ja valtakunnallisesti koko puolueen puoluevaltuuston ensimmäinen varapuheenjohtaja. Wow. Ja sen jälkeen sitten jatkoin sitä poliittista aktiivisuutta ja 2017 minut valittiin Helsingin kaupungin valtuustoon. Eli toisin sanoen sä lähit niinku politiikkaan silleen, että sä halusit ekaksi tehdä. Sä halusit kokea, että hei mä oon tekemässä jotain, että et mä oon jollain tavalla tässä prosessissa mukana. Ja sitten sä olit eri ihmisten vaalitiimeissä ja siitä sä sait kokemusta. Ja siitä mä sain tietenkin kokemusta. Ymmärrystä. Joo, kyllä, mutta myös jopa ennen siitä mä itsehän järjestin erilaisia niin kuin aktivismiin, niin kuin esimerkiksi mielenosoituksia on ollut järkeämässä ja on ollut niin kuin tavallaan järjestämässä erilaisia tapahtumia. Muun muassa 2015 on ollut järkeämässä Suomeen yksin maahan tulleilla turvapaikanhakijoilla niin kuin erilaisia tapahtumia, muun muassa haastamassa isoja suomalaisia firmoja, kuten vaikka Elisa, DNA, Sonera ja muun muassa Finlayson ja muita myös suomalaisia kotimaisia niin kuin firmoja. Ja sitä kautta myös niin kuin mä olen tehnyt koko ajan sitä aktivismia. Mä olen edes muun muassa joulun alla aina
jakanut ruokakasseja vähävaraisille Helsingissä. Muun muassa 2015 jaettiin 5000 ruokakasseja eri puolilla Suomea. Mm. Myös Kontiolahdella jaettiin ja lähetin myös sinne niitä lahjakasseja. Muun muassa työttömien yhdistykset jakoivat sitten eteenpäin. Eli tavallaan niin kuin mä huomasin sen, että mä oon tehnyt jo pitkään sitä aktivismia, mutta huomasin, että todellinen muutos aina tapahtuu myös isoissa taloissa. Siellä, niin kuin, missä tehdään, missä on valta, siellä, missä tehdään poliittisia päätöksiä. Ja ajattelin, että mun pitää myös pistää itseni likoon ja lähteä myös ihan kunnolla tosissani kääriä hihat ja lähteä mukaan politiikkaan.